Persut koittaa paskaa. Jussi tsekkaa meit. Mä oon julkinen perse. I don't give a fuck if they Uusi leffa mun persees 25 tonnit mun GTAs. Mun life on GTA. Miksi mun naaman kattaa. Ne koittaa meit kaataa. Mut meidän korella on Jussin tallista. Jos korella on siis saa mut paskaa. Anna siis laaja